Noin se pitää. Osuuko hyvin? En tii, kohta se selee. No vittu, tämä on niin erinäköinen kuin tämä on näinpä. Onko? Joo, nyt tästä näkee jotakin. En ikään kaikki klipit vittu. Mä veikkaan, että aurinko on vasta, että tuliko mitään. Ei se välttämättä. Se olisi pitänyt valotusarvon muuten säätää. Yritin. Loppuko varaa kesken? Loppu varaa kesken, ei onnistu. Oi perisi. No, ei se. Ei saa ajattaisi tulla joku lyhyempikin. Niin. Näitä voi kuvata useamman, ja tämä tulee viimein. Ihan hyvä sarja. Aika hauska sen. No joo. Ei ole mikään huono. Vois huumorilla ampua. Puolisko. Eletään elokuun 6. päivää. Mulla olisi tossa. Tämän kuun, oliko nyt 23. päivä ja siitä eteenpäin, niin Barents Summer Games -kisat. Eli kalottimaa ottelu, eli niinkö Pohjoismaiden pohjoisosien mestaruuskilpailu. Ja jousien, mutta ei ole ainoa laji, mikä siinä on mukana, että siinä on on niinkö vaikka ja mitään. Älä edes luettele. Niin justi, se on useampi. Siinä oli voimannostoa ja tyyliitäkin keilausta ja kaikkia näitä yleisurheilulajeja erilaisia ja ihan niinkö lajasta lajeta. Se on ollut semmoinen perinne joka vuosi. Se on siinä aikaisemmin ollut Venäjäkin mukana, mutta ei ole nyt ymmärrettävästä syystä ollut monen vuoteen mukana. Ja sitten katkes ajatus. Se on yleensä kiertänyt ne kisat niin, että on vaikka Suomi, Ruotsi, Norja, Venäjä ja silleen niinkö aina eri maassa. Mä itse olen käynyt Ruotin puolella ja Norjassa ampumassa. Kyseiset kilpailut. Taso ei ole niin kovaa yleensä ollut näissä kilpailuissa, että se on enemmänkin ollut semmoinen hyvä harjoituskilpailu, kun ajatellaan, että jos haluaa lähteä kansainvälisen kisoja ampumaan, niin siellä pääsee vähän prataa englantia ja ampuu vähän ulkomaalaisia vastaan. On se vähän ehkä erilaista. Ihan hauska kokemus. Norjassa aina ollut parhaimmat kekkerit. Miksi? Niillä on rahaa. Niin. Se oli viimeksi, kun olin Norjassa mukana, vuotta en muista. Meillä oli varattu, en muista mikä hotelli se oli, mutta astuttiin hotelliin sisään, niin siellä oli semmoinen iso kyltti tehty. Miksi sitä sanotaan? Se on joku hieno sana. Semmoinen iso kartiokyltti, niin siinä oli meikäläisen kuva siinä heti. Luki, että Barents Summer Games. Sitten mentiin hotelli tuohon hissiin, oltiin menossa niin hotellihuonetta kohin, niin me tuli pukumiehiä juttelemaan, että tunnistetaan tähän tuota julisteesta, että no terve. Täältä mä oon kyllä Kemin maasta lähtöisin. Aika siisti. Oli se kyllä aika siisti. Semmoinen ensimmäinen kerta, kun noin kävi. Tämä on käynyt varmaan koskaan, että aivan ventovierat ihmiset tulee juttelemaan, kun meikän pärstä vaan pyörii ympäri Norjan katuja. Siellä mä muistan se avausseremonia, siellä oli paikallinen bändi soittamassa hyvää musiikkia ja ihan niin kuin kunnon showt oli pystyssä. Ja sitten siellä pääsi kokeilemaan eri urheilulajeja. Ja siis ne oli tosi siisti tavaajaiset, ei meillä Suomessa on ollut resursseja semmosia. Kyllä. Lähetäpä tuonne viivan toiselle puolelle. Joo. No nuoret pojat tulee ampua. Se on vähän. Aina. Tänne oli tosi lähellä. Mm-hmm.
Mä tuommoisia ei tarvi sammua. Jos olisin korealainen, niin mut varmaan ruoskittis. Niin varmaan oiskin. Silmät kiinni ja sinne päin. Ihmisiä ammui tuonne alas. Siis Korean pojat otti, tai pojat ja olihan sen, siis tietenkin naisetkin, mutta ne, Korea otti 5 olympia kultamitalia jousi ammunnan. Oho! Otti kaikki kultamitalit, mitä oli jaossa. Ai. Se on aika kova. On. Miten on niin hyvin? No kyllä minäkin väitän, että mä olisin yhtä hyvä, jos minun leipä olisi tästä lajista kiinni. Ja henki. Sais 2 viikon välein se 2 tonnia rahaa saatana, niin mikä se olisikas ampua? Kyllä minä olisin aamusta iltaan täällä. Ampua 2 tuntia, kesät kahvilla ja 12 minuutin paussi. Taas ampua 2 tuntia ja sitten parissa syömässä. Ja... Kyllä. Nyt nää treenaa ihan mielettä. No reina. Sitten mä olen olympiakarsinnakin niin ihan päättämät. Nää ampuu siis 10 000 nuoria. Olympiakarsinnassa. Ei voi ymmärtää. Olihan mulla sixpack, kun jokin oli ampunut minun taulun sekyyn. Joo, huomaa kyllä eroon, kun ei oo aikaa vasta. Kyllä. Katoppa, kun pojat ampun. Niillä on kuule keskellä X:ää kauhealla jään. Yli 10 sekuntia jäi. Eikö 24 nuotta? Suluke sorme. Asuke. Onko siihen Ari tullut sääntömuutos, kun ennen on ollut se boksi joukkueen ammunnassa? Niin. On kuullut se eka piippi ja on lähtenyt se 10 sekunnin aikajuokseen. Ja vasta sitten, kun on kuulunut toinen piippi, niin sit vasta on saanut mennä viivalle. Niin se on. Että ei se mun mielestä sillä ammuntaviivalla aloita. Johetaan perkele. Niin, pankaa ylös. Pankaa sinällä ylös. Paljonko teillä? Pankaa sinne tuota taulua. Mä pistän laski. Tässä pojille. Täällä on 1 kymppiä ja 3 kasia. Yhteensä. Johetaan 4 läpi. Löydä. Tää on ollut pikkusen eri hankkeen, mutta se on ollut sinne metrin päälle. Tähän sinä jäi. Roppakolle Aleksi, mikä tässä on idea? Joo. Eli Raneilla ja Jokeilla on ensi viikonloppuna, tai siis tämän viikonloppuna SM-kisat. Nämä ampuu siellä joukkuekilpailua, niin otetaan nyt heille vähän joukkuekilpailutreiniä. Ollaan tässä vastustajan Sannin kanssa. Miten tämä toimii? Joukkuekilpailu? Joukkuekilpailussa nykyisten sääntöjen mukaan on 2 ampujaa joukkueessa ja kumpikin ampuu 2 nuolta tauluun. Ja ammuttaan 4 sarjaa muistaakseni, jos ei ihan väärin muista. Pisteet lasketaan yhteen ja voittaja se jolla enemmän pisteitä. Kyllä. Ja tää on nyt vähän huono, kun
on ruohoa tässä, niin sähän on oikeasti tarkasti määrätty semmoiset laatikot, minkä sisällä pitää olla. Ja niin on niin tarkka. Ja sitten siinä laatikon takana tässä olisi ihan virallinen tuomari katsomassa, ettei ole tuota, ettei tuu mitään virheitä ja sanotaan sitten keltaista ja punaista korttia. Niin just. Paljonko arjen jäikä? Nyt saat mennä viivalle. Joo, joo. 40. Samaa päin. 20. 10. 28. Kuka tuo ampu tuonne alla? Se on nyt sinun syys häviät. Eikö tässä lasketaan 4 sarjaa yhteen? Ai. Sitten sää kestää vielä ampua ohi. Niin yhtäkkiä pitäisi ampua nopeaa, niin se on vähän haastavaa. No on varmasti. Vielä pitkällä jo. Vähän eri pari kärjekin. Eri pari kärjek. No katso erilaista. Toinen vähän pitempi. Joo. No vaikuttaako se ampumissa? En mä tiedä. Mä en ole niin tarkka ampuja, että osaa sanoa. Onko siellä vaikutusta? Pitäis olla saman painoset. No en mä näe, että siinä olisi mitään. Se on pelottavaa, kun nuo vanhat konkarit tuota vetelee vaan sätkää tuolla rentona käveli. Vetelee kymppejä. Ne on, kato. Ne on vähän kovempi hetki. Viime kesä ainakin, kun ammuin Tornion kisoja, oli puotukset alakamassa. Mä olin yhtä Lauria vastaan, niin se oli sätkälää vielä siellä takalinjalla. Mä huusin siltä, että ne tuu nyt viivalle, että ei ole kakisaa. Ei paljon ressaa. 42 mennyt. Joo, se 40 sekuntia. Tää siinä. Sulukaa. 20 jäljellä. Nee. 5. Nee. Kirtot vissiin sulukaa. Joo. Kuuluu semmonen ääni. Tulua suhina ja tippu tuonne. Paineet on liian kovaa. Paineet on liian kovaa. Eikä se kuulu, kun se on arja vasta paineet. Onko kuulolaite päällä? Suhina kuuluu. Tippu sinne. Voi. Oi vittu. Mä näin kotiin. Kaikille ne mitaleja kanta. Oi vittu. No saatte vähän tasoitusta. No anna tää pojille tasoitusta. Niin paljonko nyt te... Ne meni kuule 3 pisteellä johto. Voi saa. Kyllä. Oikeastaan meillä hankalaa nyt ampua, kun mulla on pisteet muutama eilen. Ollaan voitettu ne niin liippumaisesti. Että sä saas nuoltakaan sitä enää pois. Koita itse. Ai kyllä näitä mitalleja. Mitalleja. Sitä mäkin joku lailla ihmetetty. Ei, mutta se on ollut itsellä jotenkin, kun ollaan oltu SM-kisossa joukkueammunnoissa, niin en mä tiedä, kyllä mulla on siinä pärissyjä, tärissyjä ja vaikka mitään, mutta on aina ampunut helvetin hyvin, niin se on tullut niin monesti mietitty asia, että miten helvetin. Niin se välillä on. Ja ihan kaiken näköisillä tekniikoilla, kun levely menee, mä oon ollut kaiken maailman tekniikkavirheet ja silti aina osumat löytynyt hyvin taustalla. Melkein täyvä piste. Neljä pois täällä. Se on tasa. Uusinta nuoli. Ai. Molemmat ampuu yhden nuolin ja aika 40. Vaan niinku pisteillä, että niitä ei pisteet lasketa vaan. Joo, pisteet ja sitten jos on samat pisteet, niin sitten kello
kummalla on niinku lähempänä. Niin, niin, sehän se mittanuoli. Yleensä, mutta sehän kuitenkin lasketaan ne pisteet ensin. Joo, pisteet. Kaikki ampuu yhden nuolen ja... Joo. Eli seuraavana, mutta ratkaisun nuoli. Siinä kumpikin ampuja ampuu yhden nuolen. Ja sitten jos menee tasatuloksiin, niin lähimmäiset nuolet mitataan. Ja se kummalla joukkueella on se yksi nuoli lähempänä keskustaa, niin voittaa. Kyllä. Kärpänen. Ah, sanoiko että laakari jo? Laakari jo. Hyvien kevään. Ja voittaja. No niin. Otetaanpa uusinta matsi. Otetaanpa uusinta matsi. Otetaanpa uusinta. Otetaanpa. Katsotaan pikkasen tuota koko kuorittamiseen vähän panostaa. Painostaa ja panostaa. Hyvä, kymppi, aivan keskellä. Neljäkymmentä nyt. 20 sekuntia jäljellä. Oi vittu, se oli se Aleksin kärpänen mulla silmät. Saat. 10 sekuntia jäljellä. Eikö ookin vittumainen? Oo. Eikö siis mä en kuse... Miten sä puhut? Miten sä sanoit sille, että mulla olis tulla raneesit silmään niin? Millä kielellä se puhut? Kärpäs herra. Mä näen tällä lasien tällä reunaosalla, niin kun saatanan mä käyrän. Se tuli tuohon silmään pyörimään tuossa viimeisellä alta. Ei siinä voi mitään. Sitten joskus on ollut vittumainen, kun menee lasit huuruun. Joo. Niin siinä ei oikeesti näy niinkö yhtään. Ei. Pitikö nämä täällä? Oli 3,5. Ei ollut. Ei ollutko 39 ei vaan. Lähellä, ei lähelläkään. Oi vittu. Liitä aika huono sarja, että ei ollutko 39. No itellä ne ottaa sinne kysyvänä sumista kyllä. Ai saatana, kuka ne ampu tuon? Mikä vittu sen tuonne roiskasi? Ammuiks eeseroneen tuonne minun päälle? Ja hauska. En vaan saa ampua vielä silleen kuin haluaa. Ei ihan hyvä sarjahan se oli. Ei lähtenyt silleen niin kuin haluaisi. Ei se auta. Tässä on hyvä rinnissä, kun se ei tuommoisellakaan ammunnalla tule kauemmaskin. Se on ihan... Välillä ihan hauska joo, että tuota... En mäkään... Tietää kuitenkin, miten se ammunnan pitäis pelata niin oikein. Tuossa on nyt tämmöstä näin. No, mihän se on? Vakana nyt perhokka uisterikö. No mihän se on? En mä koko viikon nyt ampunut, niin yllättää välillä kuinka hyvin sitä osuu. Sitten tulee taas niitä ihan paskoja sarjoja. No joo. Ja tämä ei ole yhtään kyllä päkkäri ihan monelle tämä homma. Mun on 7,3 pisteellä jo heti. Vittu, ne muuttaa asumaan tuonne. Polttelee ja kirvelee ihan perille. Joo, niin tekee. Ihan hyvä. Pistettä on merkattu tuomaria tarvitaan.
40 on jäljellä. Kökki. Etukäsi. 25. Mui puen. Kardiota tekissä. Puhelis on SM-kisä. Numerot ne johtaa. Miten ne voi? En mä tiedä. Sun pitää ampua paremmin. No pitää vissiin. Katsotaan kun sininen tosta niin hyvää. Siikka, että annetaan vähän siimaa ja sitten niin. Vedetään matto alta. Niin. Se ei oma oikein ollut siellä asia toiminut. Ei. 20 sekkaa mennyt. Voittaja. On kyllä nyt oikea porukka. Paljonko tuli tuota pisteitä 147 vissiin meille? 160 on matka. 150. Tää on ihan outo. Tästä voi vielä parantaa sitä. Tilatkaa, subscribe!